Voi äänäs käyttää, nyt meidän matsi on. Ei HJK, kunnan HJK, tuo huuto meitä kannustaa. Okei, loistava tilaisuus tänään keskittyä lauantain Suomen Cupin ottelu HJK KuPS. Tässä pöydän ääressä on HJK ensimmäisen Suomen Cupin voittanut joukkue, joka tapahtuu lokakuussa 1966. Ja mä esittelen tästä Pentti Kokko, Paavo Heinonen, valmentajana Aulis Rytkönen, Kai Österberg ja Jaakko Murtovaara. Aivan loistavaa saada teidät kaikki tänne niin kuin jalkapalloa katsomaan. Aulis oli myös varamies. Aulis veti sitä joukkuetta. Että... Sä olit siinä koko ajan. Ja itse olin mukana. Olin niin, itse olin myös mukana siinä 17-18-vuotiaana poikana. Mutta lähdetään muistelemaan tätä ihanaa hetkeä. Katsotaan, että ensi lauantaina se tulee tapahtumaa. Silloin meitä nuoremmat pojat yrittävät saada 11 Suomen Cup-mestaruutta HJK:lle. Semmoinen muut jää mieleen, mistä Paavo on kerran näköjään kertonutkin yhdessä lehtileikkeelle. Se oli tämä nappula juttu pelikengiskan. Edellinen yö oli pakkanen ja oli jäässä toi stadionin nurmi, Olympiastadioni. Sitten meidän silloinen vanha huoltaja keksi, että ne oli suppissut siellä nurkassa, että ne oli semmoiset nahkanappulat, jotka oli naulattu kiinni. Yksi huotettiin pois. Joo, niin ne otin pihdeillä parit. Siihen jäi pystyyn naulat ja se oli aika lailla varmasti auttoi siinä pelissä, koska siellä oli nurin miestä mennen tulle Tolsaa ja Paanasta, niin ne ei oikein pysynyt pystyssä. Niillä oli alumiininappula. Tolsa silloin oli melkoinen pelaaja, että siinä olisi ollut vaikeuksia muutenkin se kanssa. Pelihän meni suht hyvin sitten ja Palmanen katsoa, se onnistui maalinteossa sitten, niin tuli oikein roppakausi. 6-1 semmoinen. Paavo Heinonen maalissa, miten se yksi maali pääsi syntymään kuitenkin, kun meidän peli kulki siinä vaiheessa, että muistatko? Sehän oli ihan muuta mun maali. Koska asia oli niin, että viimeistelyharjoituksessa perjantaina, niin mä muljautin nilkkani niin pahasti, että se meni aivan ympäri ja lopetin harjoittelun siihen. Ja sitten katsottiin Aulis ja Tussen kanssa, että miten siinä on muassa käy. Ja kyllä, se oli niin kipeä. Se oli niin kipeä. Mä haudoin tuolla lyijyvedellä sitä vielä sitten lauantai sunnanvälisen yhden. Se oli tällainen turvoksissa oikein. Sitten sitä mietittiin, että laitetaanko se puutuspiikki. Ei. Sitten vaan teippiä sitten tällaista siihen aikaista, mitä teippiä sitten olikaan. Ympärille vaan paljon. Ja sattui niin samperisti, mutta jos nykypäivänä noin tollanen nilkka olisi ollut, niin ei varmaan laitettaisi pelaamaan, että se oli sellaisessa kunnossa. Ja mietin vaan sitten, että miten jos tollasen kanssa olisi joutunut oikein keskityksestä kamppailemaan, niin kyllä siinä olisi huonosti käynyt meikäläinen, koska ei nilkka ollut missään muodossa kunnossa. Tolsahan teki sen. Teki vahingossa sen. Sitten toinen maali sitten, Kaitsun maalista mulle jäi mieleen se, kun Potkan maalissa oli sellainen kuin Tähtinen, niin tuli lippahattu. Tai niin, sellainen lippalakki. Ja Kaitsu sit ampui jostain 30, se oli märkä pallo, nahkapallo, se oli siihen aikaan. Ja sitten kovan laukauksen. Tähtinen käsien välistä, lippis pois päästä, yläripaan ja yläripasta selkään ja sisään. Se oli semmoinen varsinainen showmaali, joka siihen aikaan oli. Legenda, joka johdatti sitten ensimmäisen mestaruuden Aulis. Muistatteko taktiikkaa rakensit, että oliko paljon pelaajia käytössä ja millä systeemillä lähti liikkeelle? Tässä niin kuin sanotaan, tässä kokoonpanossa on tuossa seinällä nyt tuo voittanut joukkue. Ei kun mä katsoin just mitään, joo. Mutta se mikä oli, sä olit sanonut meille, että pelatkaa enemmän lyhyt syöttöpeliä, kun oli jäinen kenttä. No sehän oli ja meillä ratkesi se homma siihen, että meidän napulla piti ihan eri tavalla kuin kotkalaiset. Me ei luisteltu, ne luisteli ja meillä pystyi lähtemään paikaltaan tällä toppaamaan kanssa. Tämmöinenkin romulainen kuin
niin toppari nyt oli siihen aikaan, niin tuota, sehän oli liukkalla jäällä, mutta ei ollut okkareita jalassa. Mä voin helpottaa sillä, että mäkin sain olla sun valmennuksessa monta vuotta ja paljon opia, että annot potkun mun omalle uralleni, jotta yhden asian muistaa aina laitojen kautta. Se tarttui mulle kyllä niin vahvasti, että mä joudun jopa laiturissa Hanskassa aikanaan. Aikanaan mulla oli kolme valmentajaa ja ensimmäinen ja kolmas, niin ne oli kyllä tasokkaita ja tiesääkeli sitten. Niin tuota siellä pidettiin metrilaidasta, joka oli, siihen oli viisikko pelas, silloin oli tuolla välihyökkäät, sentteri ja laiturit sitten. Ja periaatteessa toinen jalka viiva ulkopuolella. Se oli meillä yksi laituri, joka seisoi siinä viivassa. Joo. Se ei tullut, eikä tullut puolen ketään alapuolella. Hypätään seuraavaksi. Ennen vanhaa pelaajalla oli monia ominaisuuksia ja yksi oli laulutaito. Kai Österberg Putistrion on 1/3, Paavo Heinonen 1/3 ja Kai Paavon 1/3, joka tänään ei valitettavasti päästy tähän, mutta oli Suomen Cupin mestarijoukkueessa pelasi myös. No Kaitsu, sä olit vanha ajan välihyökkää. Taitoa piti olla paljon, kun sai kasin selkää. Näin, se edellytti kyllä jo pelaamista, mutta sitä ei siellä ollut aikaa kyllä lauleskella silloin siinä kentällä. Ja äänikin oli mennyt niin kuin nytkin vähän flunssa iskenyt, niin siinä pakkasessa. Ja kun ajatellaan tosiaan, että meillä oli, se oli pakkaskeli, niin kuin mainitsit, lokakuun viimeistä edellinen päivä, ja jäätä kentällä ja katsomus yli 7000, eli tarkkaan 7069. Odottaisin tänä päivänä tai lauantaina, kun on kupin loppuottelu, että edes puolet tulisi tänne lämpöiseen stadionille, niin olisi hieno juttu. Saataisiin tunnelmaa näihin loppuotteluihin. Okei, murtavara Jaska. Joo, mähän en pelannut tuossa finaalissa, että mä olin kentän reunalla, että mä muistan vaan katsojana tuon ottelun, mutta muistetaan sitten enemmän sen semifinaali, missä me jatkoajalla voitettiin Valkeakosken Hakatossa raskaassa olosuhteessa stadionilla, ja se jäi omasta mielestä niin kuin pelisti mieleen, ja tämän seurasi nämä olosuhteet ja puitteet, mistä on tässä puhuttu, niin kyllä OIK tietysti teknisempi, taitavampi joukkue, eli hyötymistä olosuhteista, se oli yksi syy siihen. Ja sitten tietysti Leskinenhän sai aivotärähdyksen jo 63, kun se törmäsi polvella mun päähän, ja Mutta haluan sanoa vielä yhden jutun. Sellainen, mikä niinku tavallaan kokoo meidät tähän, niin tässä on nyt porukka, joka on OIK perustanut urheilullisesti. 63 tämä porukka nousi, suurin osa näistä. 64 nämä oli voittamassa mestaruutta. 65 tämä porukka täydellisesti pelasi ensimmäisen Eurocupin ottelun, joten nyt tänä päivänä on kai 102 ottelua pelattu. Tässä on aloitusporukka siihen Eurooppaan valloitukseen. Sitten Suomen Cupin ensimmäinen mestarijoukkue, joka on tällä hetkellä 10 Suomen Cupin mestaruutta on, ja 11 pyritään ensi lauantaina katsoa. Ja tässä on jotain, mikä on sitä sydäntä hoikossa. Manchester United jäi mieleen silloin 65 verran kappa vastustajana. Niin Old Traffordilla ja täällä stadionilla. Niin kuka teki maalit? Maalit teki täällä Peltoniemen joukkueen johtaja, Manchester Unitedia vastaan, ja sitten Vindalin Jari teki mustaksi. Niin kuin Kaitsu toisen. Kaitsu teki vapaista banaanista. On taas matsipäivä ja jengi kohisee. Toivottavasti klubi matsin ratkaisee. Olemmehan kaikki tulleet kannustamaan. HJK:ta maaleja taas tehtailemaan. Vähän ennen matsia taas täyttyis porat nää. 10, 7, 3 ei tyhjää.